Olen Anni Fuss ja toimin Elekalla myyjänä Keski-Suomessa. Eleka on vuonna 1991 perustettu keittiökalustefirma. Ollaan kotimainen ja meillä on Haapajärvellä tehdas, jossa valmistetaan tuotteet. Olen ollut reilu 2 vuotta Elekalla töissä. Päädyin Elekalle ihan avoimen työpaikkailmoituksen myötä. En koe olevani myyntitykki, koen olevani asiakaspalvelija. Myyjän työ koostuu hyvin pitkälti valmiista asiakaskäynneistä. Sen lisäksi, että meillä on valmiita asiakaskäyntejä, myyjät osallistutaan messuille ja muihin tapahtumiin. Ja sitten on ihan kenttätyötä tehdään myös. Mä viihdyn Elekalla sen takia, että tää on hirveän joustavaa. Pystyn itse vaikuttamaan omiin työpäivin kestoihin. Elekalla myyjä saa itse vaikuttaa siihen, että minkälaisia kohteita haluaa tehdä. On ihan perus ovenvaihtoa, joka on vähän kevyempää, ja sitten on koko keittiöprojektit, missä sitten suunnitellaan enemmän. Keski-Suomessa, missä itse toimin, niin meillä on tosi tiivis työporukka. Jos jollakin ei tavallaan tunnu olevan oikein tapahtumaa päivässä, niin sitten joku saattaa sanoa, että hei, hyppää mun mukaan, lähdetään yhdessä tekemään tämä päivä. Parasta on se, että mä pystyn luottamaan Elekaan. Mä pystyn luottamaan siihen, että mitä mä sanon asiakkaalle, niin se tapahtuu. Et asiakkaan tyytyväisyys, joka välittyy myyjälle, on tunne, joka saa jatkamaan työtä.